No niin, päivää vaan kaikille. Syksy on tullut. Kello on jotain vaille 6, aurinko laskee ja tulin vielä lämmittelemään saunaa tänne rantaan. Maanus on töissä ja mä arvelin, että no, lämmitetään nyt sauna. Ja tietenkin autolla tultiin. En tiedä, mitä sanois nyt. Tämä paikka oli kerran jo oikein hyvällä mallilla. Viihdyttiin jo kesän, no toki viihdytään vieläkin, mutta suunnitelmat vaan laajenee. Oleskelutila on entisellä ja ikkuna on vielä vaihtamatta. Sauna lämpiää siellä. Sauna on tekemättä. Mutta suunnitelmat ovat menneet jo askeleen harppauksen pitkän askeleen eteenpäin. Katsotaas nyt. Siinä on tiski alas. Täällähän on valmis reikä täällä meidän tasossa, minkä päällä oli tuo jääkaappi, mikä nyt on siirretty lattialle jo. Tarkoitushan on upottaa tuo allas tuohon reijän kohdalle, eli isonnetaan nyt reikää vaan sen verran, että tää tulee tää reuna tänne likipitäen tähän päätyy asti, mikä tuossa on. Kaikki nämä kaksi kaappia siirtyy tuon jono jatkoksi tuohon noin, ja jääkaappi tulee tämän kaapin tilalle tänne lattialle. Sehän oli tosiaan tässä päällä, ja eihän nyt siinä voi olla koskaan. Mitäs täällä? No täällähän on 32 kappaletta lasitiiliä. Ja entinen ulkovalo, mistä tulee edelleen ulkovalo. Päätettiin se just viikko sitten. Mutta pikkunen historian hetki tähän lasitiilihommaan. Tuossa paikalla on ennen ollut ovi tuonne saunaan. Ja nythän meidän kuningasidea on syntynyt se, että nämä lasitiilet laitetaan sen entisen oven, eli tämä puretaan, poistaa paneelisysteemi, ja nämä lasitiilet tulee sen entisen oviaukon tilalle. Mutta ei siinä kaikki. Kaupan päälle on tutkittu tapausta, miten me nämä on käytöstä purettuja lasitiiliä, ei uusia. Miten saamme tavallaan niin kuin valon näihin. No, kuningas ideanahan on se, että porataan reikä läpi näiden tiilien, tai siihen tulee kaksi reikää per tiili, toinen tuohon ja toinen tuonne. Niin, ja pujotamme LED-nauhan tai sitten tommosen, mitä nämä on näitä joulukoristen nauhoja. Tuolla on lampussa semmoinen nippu niitä, niin me saadaan siitä niin semmoinen periaatteessa valo. Ja jos se on riittävän hyvä se valo, niin laitetaan tuonnekin saunan puolelle valot nyt. Niin me ei enempää valoa saunaan tarvita. Eli tässä on se paikka, mikä lähtee tää paneeliseen pois, ja tilalle tulee lasitiilet, minkä sisällä menee se ledinauha. Tuossa on tuo paras paikka tästä mökistä. Juu, tämmönen idea. Saan nyt nähdä.
saanut nähdä, riittääkö aika ennen lumia, niin tehdään se homma, mutta tarkoitus olisi. Nyt on vähän potenut takajalan kipua, joten kaikki tuommoinen homma on jäänyt ja puuhastelu kyllä nyt pahasti paitsi jo, mutta kaikki me yritetään, että jos tästä nyt kuntoutus sen verran vielä, että saisi tällekin syksyä jotakin aikaa. Mietittiin lasitiilien asennusta, kun siihen pitää olla semmoinen tietynlainen liima tai joku väli, miten ne pysyy tuossa, mutta ideana on se, että laitetaan ihan normaalisti päällekkäin ja saumoihin silikooni. Niin todennäköisesti ne tulee siinä pysymään, koska eihän kukaan tuohon nojaa tuohon seinään, koska siinä on esimerkiksi tämä kaappi. Ja sitten kun mennään toiselle puolelle, niin siinä on vieressä kiuas. Tuskin kukaan siinä maleksii sillä lailla, että nojailee seinään ja oot tätä horjahtaa siinä kiukaassa. Että semmoinen olisi tämä taas, eli myllätään jälleen kerran, mutta ehkä se sitten on semmoinen, että aletaan olla jo lähellä sitä ideaalia lopputulosta. Tällainen pieni tilanne katsos tähän rantamökkiin. Mutta kansalaiset, pysyiköhän kanavalla, niin keksitään taas jotain uusia juttuja. Moi moi.